Tervehdys taas, ystävät, armaat, rakkaat kanssakulkijat. Ja tervetuloa jälleen kerran yhden videoklipin pariin. Ja mä olen Johanna Nurmimaa. Mä oon taas tässä. Ja se johtuu ihan siitä, että mulle annettiin taas tosi tärkeä aihe. Ja silloin se on mun vaan puhuttava, kun se tulee ja annetaan. Ja joskus niitä tulee varmaan tosi tiheesti ja joskus sitten voi tulla pidempi paussi, että älkää ihmetelkö, jos joskus tulee taukoakin, koska mä otan aina vastaan sitä mukaan asioita, kun mulle annetaan tietoa. Tänään mulle annettiin aiheeksi oman polun luominen ja oma luomisvoima. Me eletään nyt semmoista aikaa, että on hyvin vaikea uskoa meitä ympäröivään todellisuuteen, tähän ulkoiseen maailmaan, joka on täynnä ristiriitaa. Ja ehkä on hyvä miettiä, että siinä voi olla semmoinen siunaus, että kun ulkona on melkoinen kaos tuolla maailmalla ja ympärillä, niin ehkä se on se tien viitta, joka kehottaa meitä asettumaan omaan sisäiseen rauhaan ja oman voiman ääreen. Tämä aika on semmoista, että nyt tarvitaan oikeasti niitä valonkantajia, ja mä oon aina sanonutkin, että me ollaan niitä jokainen. Ja jokaisella meillä on oma ainutlaatuinen tapa tehdä sitä työtä. Ja työ on ehkä väärä sana, koska musta se on niin kuin toi oikeasti niin kuin olemista siinä valon rakkauden tilassa. Ja se, että tärkeää luottaa siihen omaan sisäiseen ääneen, esittää kysymys, että mikä on se mun valon polkuni? Mitä mun on hyvä ymmärtää itsestäni juuri nyt? Mitä mun on hyvä oivaltaa juuri nyt? Mä itse joka aamu mä meditoin ja rukoilen ja asetun semmoiseen hiljaiseen vastaanottavaan tilaan ja mä esitän kysymyksiä. Mä esitän kysymyksiä juuri näitä, mitä mä sanoin, ja myös mä pyydän apua, että joka päivä, että auttakaa mua näkemään asiat laajemmin. Auttakaa mua huomaamaan ne mun askelmerkit, koska meille annetaan niitä, mutta ne voi olla niin pieniäkin merkkejä ja symboleja, että me ei välttämättä aina tunnisteta niitä. Esimerkiksi mulla oli yksi semmoinen jakso elämässä, että mä kokeen löysin polulta tai kadulta pelikortteja, joissa oli tietty numero. Ja niillä oli mulle tietty viesti. Ja vastaavasti tämmöiset niin kuin enkelinumerot ja mestariluvut, kuten 11122202, tämmöiset numerosarjat, niin nekin on semmoisia, että ne vahvistaa. Että jos me ollaan ajatella jotain tiettyä asiaa ja mietitään jotain asiaa, niin saattaa 12 kellosta tulla tämmöinen mestariluku, joka vahvistaa sen, että ollaan oikealla polulla. Ja ehdottoman tärkeä vahvistaja on se oman sisäisen äänen kuunteleminen ja siihen luottaminen. Tärkeää on myös se, että me muistetaan pyytää apua. Usein käy niin, että me autetaan muita, mutta muistetaan pyytää apua ja se, että on tärkeää pyytää selkeästi, ihan konkreettisesti, eikä vaan se, että auta mua nyt tässä tilanteessa. Ihan sanottaa se hyvin konkreettisesti, niin silloin myös meidän auttajat ja oppaat saa selkeän viestin. Että he pystyvät konkreettisesti meitä auttamaan, että se ei ole pelkästään sitä, että he virrattaa meihin esimerkiksi rakkaudellista energiaa. Kun lähdetään luomaan omaa polkua, ja mehän luodaan sitä koko ajan, mutta se kun sitä lähdetään tekemään niin sanotusti herkkänä, aistiherkkänä ja tietoisesti, niin se on hyvin voimakas kokemus ja se luo voimakasta virtaavuutta meidän elämään. Asiat lähtee konkreettisesti parempaan suuntaan. Ja yksi hyvin tärkeä tekijä siinä oman polun luomisessa on luottamus. Se on sitä elävää uskoa, joka ei tarvitse mun mielestäni seurakunnan tukea välttämättä eikä kirkollisia rakenteita. Se on oikeasti se luottamus, että pyydetään apua ja luotetaan, että me sitä saadaan. Sitä ei aina anneta tavalla, mitä me oletetaan,
mutta aina sitä saadaan. Ja mäkin muistan, kun mä lähdin niin kuin tätä henkistä polkua niin kuin tietoisesti kulkemaan, ja onhan mä kulkenut sitä toki aina ja lapsesta saakka ollut selvänäköinen ja selvätuntoinen, mutta sitten kun mä otin oikeasti sen, että nyt mä haluan niin kuin sitoutua täysin tähän, niin se edellytti sitä, että uskalsi ottaa askeleita, vaikka ei tiennyt yhtään, mihin ne johtaa. Elikkä uskaltaa olla sen pimeyden ja epävarmuuden tilassa, koska se, mitä me luodaan, niin se myöhemmin ilmentyy meidän elämään. Elikkä jokainen askel, joka me otetaan rakkaudesta käsin, intuitiivisuudesta käsin, ilosta käsin, tietoisena siitä, että tätä mä haluan tehdä, tonne mä haluan mennä, niin se tulee kantamaan hedelmää. Ja jokainen rohkeasti otettu askel tulee voimistamaan sitä meidän polkua, selkeyttämään niitä merkkejä, että me tiedetään, mihin suuntaan kulkea. Ja silloin meidän elämään tuodaan juuri niitä ihmisiä, keitä me tarvitaan. Ja silloin se asia menee eteenpäin. Ja luottamuksessa on toki tärkeä se, että me ollaan tietoisia niistä meitä rajoittavista uskomuksista. Se on ehdottoman tärkeä, koska jos me lähdetään niin kuin luomaan omaa polkua eteenpäin ja niin kuin uskotaankin siihen kyllä, mutta sitten jos meillä on kokea, sit aina silloin tällöin se, että ei tämä ehkä onnistukaan tai en mä ehkä olekaan tässä hyvä tai jotain tämmöisiä niin kuin haitallisia uskomuksia, niin silloin se polku ei vie eteenpäin. Silloin ne haitalliset uskomukset meissä tuo meidän eteen aina vaan enemmän esteitä. Ja siinä mielessä kyllä me itse luodaan niitä esteitä. Koska jos me koetaan, että me ei ansaita parasta mahdollista, niin silloin sitä ei meille tule. Jos me koetaan, että mä en riitä, niin silloin meidän eteen tuodaan jatkuvasti asioita, jotka saavat meidät kokemaan uudelleen riittämättömyyttä. Mutta kun me tehdään se siitä lapsen luottamuksen tilasta, ilosta, kiitollisuuden tilasta, innokkuuden tilasta, luottamuksen tilasta, niin se vie eteenpäin. Ja toki tässä oman polun luomisessa on tärkeää myös muistaa se, että me tarvitaan tietyt haasteet kasvaaksemme sieluina, ja ne haasteet opettaa meille esimerkiksi sitä, mitä me ei haluta, mikä ei ole meille hyväksi. Ei me välttämättä osata erottaa, mikä on meille milloinkin hyväksi, ellei meillä ole niitä kokemuksia, että tämä ei ollut mulle hyväksi. Tämä ihmissuhde ei ollut mulle hyväksi, tämä työpaikka ei ollut mulle hyväksi, tämä valinta ei ollutkaan mulle hyväksi. Ja juuri nämä kokemukset auttaa meitä tunnistamaan ne eteenpäin vievät meille juuri oikeat ja hyvät valinnat. Ja kun mulla on elämässäni ollut vaihe, jossa oli riippuvuutta ja masennusta ja tosi paljon pimeyttä, niin mä näen sen niin kirkkaasti, että se opetti juuri se pimeydessä oleminen mulle sen valtavan halun kulkea valon polkua ja ilmentää sitä valoa. Juuri ne riittämättömyyden kokemukset, jotka mullakin oli liitty siihen, että mä yhdessä elämänvaiheessa ajauduin päihteisiin ja kohtelin itseäni huonosti, opetti mulle sen, että ainut eteenpäin vievä polku on se, että mä rakastan itseäni juuri sellaisena kuin mä olen, annan itselleni koko menneisyyteni anteeksi, kaikille siihen liittyville ihmisille anteeksi. Mä en pystynyt tietenkään hyväksymään kaikkea, mitä on tapahtunut, eikä tarvitse. Mutta anteeksi antamalla ja tietoisesti irrottautumalla niistä menneisyyden haavoista, me mennään eteenpäin. Ja meistä tulee valonkantajia, koska menneisyyden haavoissa oleminen vie meiltä sitä elämänvoimaa ja virtaavuutta. Tämä on hirveän tärkeä asia. Menneisyyden haavat on tullut meille opettamaan jotain, mutta ne ei ole tullut sen takia, että niistä pidettäisiin kiinni ja niitä muistettaisiin ja muisteltaisiin jatkuvasti. On hirveän tärkeää vapauttaa itsensä menneisyydestä, jotta voi elää
nykyhetkessä ja luottamuksessa. Ja se nykyhetkessä eläminen ja luottamus vie eteenpäin. Tämä halusin tästä valon polun kulkemisesta sanoa. Ehkä vielä voin sanoa vähän itsestäni siinä mielessä, että mä en ole hyvä mainostamaan itseäni, eikä se ole se tarkoitus, vaan mä uskon, että mun elämään tuodaan aina ne ihmiset, joita mä tarvitsen, kun mä teen puhtaasta tilasta, rakkaudesta asioita. Mutta se, että mulla on niin valtavasti kaikkea, mitä mä oon tehnyt. Ja mähän tällä hetkellä teen myös työnohjauksia, henkistä työnohjausta. Mulla on hyvinvointiryhmiä, henkisiä ryhmiä. Koulutan kokemusasiantuntijoita. Välillä pidän hoitavia konsertteja, äänienergiahoitoja, tämmöisiä ryhmätilaisuuksia, hoitavan meditaation iltoja, johon liittyy esimerkiksi äänienergiahoitoja, kanavointia ja henkilökohtaista tulkintaa esimerkiksi pienen ryhmän jäsenille. Ja nyt mä sen sanon sen takia, että jos teistä tuntuu siltä, niin ottakaa koppia. Muhun voi ottaa yhteyttä ja esimerkiksi voitte tilata pienen ryhmän ja sitten miettiä, että mitkä on teidän tarpeet, mitä te haluaisitte, että mä tuon siihen ryhmään. Mä voisin tulla sitten sinne ryhmään vierailemaan ja mä teen myös menneiden elämien regressioita ja erilaisia voimavaramatkoja, mielikuvan matkoja. Eli mulla on valtavan iso repertuaari, tämmöinen henkinen työkalupakki, josta mä mielellään annan teille sitten iloa. Mä laitan sinne mun sivuille aina, että jos mulla on tulossa joku tämmöinen oma ryhmätapahtuma. Ja myös sitten, että teen myös tämmöisiä siunaustilaisuuksissa, luen tekstejä, teen musiikkia ja esimerkiksi mulla on ollut aika paljon tämmöisiä niin kuin siunaustilaisuuksissa tai kirkottomissa muistotilaisuuksissa, niin mä oon soittanut äänimaljoja, niitä kristallinmaljoja, että jos resonoi, niin ottakaa yhteyttä. Mä teen myös energiahoitoja, mutta ne mä teen tällä hetkellä kaukana. Mutta tämä sanon nyt tähän loppuun ja luottakaa, pyytäkää. Päästäkää rajoittavista uskomuksista ja menneisyyden haamuista irti. Meidät kaikki on luotu tähän maailmaan ilmentämään omaa valoa ja kulkemaan omaa polkua. Ja muistakaa, että se polku ei tule meille pelkästään unelmoimalla, vaan meidän pitää olla sen polun luojia, eli otettava ne ensimmäiset askeleet itse. Olette rakkaita. Moi moi.